saat tulla suoritteen tänne. Nyt te toimii. Ollaanko valmiita? Nyt oli vasta se puhelin auki. No niin, lähetään. Joo. Pojan lähtee. Joo, menee. Joo. Mä keehuutelin ja vellänkin. Hyvä. Mulla oli kato tuo sun kauko, joka yrittänyt saada meitä kiinni, niin sille piti yrittää soittaa. Sikkä ei tahtunut. Että mikä, onko niin huonot puhelimet? Minä se on kun minä luulta, se voi kaikua, kun kato käsi on tässä. Niin on kun se kaikua. Eppäile. Voi se kaikua. Joukkuviikolla on myös vasempi, pitää ja nyt jos lukaa kun puolimellissä
kännykkä varaan. Joo. Se varmaan järkevin ratkaisu on. Sun pitää kysyä, että pystyykö sitä numeroa siirtää siihen? No joo, se on tarkoitus kysyä. Kännykkä? Joo, heti seuraavaksi. Että ne ei jostain syystä, ne ei sitä markkinoilla ollenkaan. Sehän voi olla hyvinkin mahdollista. Ja niin joo. Että ne ei silloin saa myytyä niitä uusia tukiasemia ja muita rehtimiä. Ja samoin sitten se, että jos se liittymä lopetetaan, niin pitää sitä osakkeellista maksaa. Ja osaa, voi osakin. Sehän jää silloin. Se osakin, ei se mitään tapahtuu. Kyllä taas kenelle. Sille ei vaan omistaa sen asiakkaan. Ei, joo. Mutta mitä se on mitään tee, jos siitä lopetetaan se liittymä. Niin... Saa sitä osinkoa. Niin, jättikö päästä joka jaanissa molemmilla kerroilla laikkuriin? Ekalla kerralla on ykkönen niin laitettu. Ykkösessä meinataan mennä sinne. Niin joo. Ja sieltä tullaan. Ja siinä ei siinä kummallakin puolella. Siinä on ykkönen, ja ykkösen ja kakkosen välit on laitomi. Niin millä uskon sieltä päästä? Tässä kysyttiin, että voi kummallakin kerralla poistua tai. Joo. Tämä on pakko päästä sieltä kerralla. Niin, että ei pääsikö se ykköselle. Aivan. Tai pääseekä sen mitäänkin. Ykkösiä se on suhteen. Joo. Eikä sillä väliä vaikka ottaa kakkosenkin, mutta tuota... Niin, ei joo. Kunhan ei kolmoselle tuota, niin. Tai niille. Niin. Tai minä uskon, että siellä pitänyt vähemmän muuta olla. Niin. Niin. Ei siellä muita juuri joku nimi liikaa. Kyllä ne vaan herkästi tuo lämmet nousee taas. Kyllä.
siihen kiinni. Thank you.
oletuksessa. Mutta myöhään sitä ei tehdä, että saa mauttia. Seuraavaa mäkkiä. Joo. Mä löytän ne läpää vaan. Tuo joku lopetus. Häh? Eikä tuo vaihe? Mitä se? Vilikuttele. Moottori saa. Sammu kohtaa. Se on varmaan tämä. Ei oo. Pitääkö se mennä ja painaa se? Joo. Vilikuskappi sieltä. Se on varmaan se tankki tämän kohtaan. Sekin voi olla. Tasaa, pitäis saada. Tasaa me pitäis saada.
soittaa Jarkkilasta. Sun neuvot, miten ne sä ajat? Kun ei oo pesolakaan, sekin tulee vasta. Kuulolle päästä. Niin. Jos tulee. Niin, ei sitä tiiä. Sekin on vähän, ei sitä tiiä. Milloin tuo on tehty tuo 4025 radan tarkistus? Mikä vuosi? Niin tuo. Jos se on 25, niin se on... 55. 55 tai 56. Mä olin 55, kun joku kysyi, että... Joo. Mikä vuosimalli niin on? 80-luvulla vaihdettu tuota radantarkastusvaalusko myöhemmin. Kyllä kenenkä 80-luvulla? 80-luvulla se on varmaan tehty siihen ensimmäiseen. Tämä muutos on tehty joskus 90-luvun loppupuolella. Koska ne niin myöhään? Se aika myöhään ne teki. Mutta kun tämä on kutonen, niin tuota, eihän tämä nyt kauhean myöhään voi... Niin, mutta jos on kato esimerkiksi tehty normi ja sitten ne on vaihtanut tuo valmentin kunnan ja tehnyt sen. Niin, niin kato muutin jälkeenpäin. Niin joo, moottorin vaikka on tehty jälkeenpäin. Niin. Minä. Mä ajattelin, että pyytää sukemalta lähtökuvaa. Kysy. Paina siitä napista. Eikö tästä painaa? Näin kaloutua sä. Thank you.
oikein puhe, että tehdään, että tullaan noin ulkomaan kautta vai? Ei ollut mitään puhetta. Et jää vaikuttaa, että miten me siellä... Miten siellä on vaiheet on, että onko se valmis vai onko se vielä kesken? Onko ne kaukokäännettäviä? Ei ole kaukua mukana, ne ei ole kaukokäännettäviä. Tänne on joku kääntää. Parkkukäännettäviä. Niin vielä kilometri tätä mäkiä. Niin jo. Ja lämpiä taas. Joo,
kyllä ihmetelliksi, että mä olen jo tuonne Tilosella ajan. Tilosen pieno on se läpi. Niin. Käyttää. Ei, niin kuin koneen vesipukku ei pyöri niin nopea, että se onko se pukku ja niin se pyöri. En tiedä. Voisi sekin olla. Siive tavintoimi itse pois. Ja... onko tämä nyt tuolla? Mä käyn tuolla. Ja eipä tiedä. Pitkät nousut pitää.
mitään laskuja. Niin... Maybe.
Eikö se sitten? Ei. Mä mennään vaihtotyönä, niin ei kai meidän tarvitse sitä käyttää. Meillähän loppurihma on tavallaan se, että numero tuli tuohon topan näkkeen. Niin jo. Mulla on äänyt, että kun se ei nyt lämpi, että otettääkö se. Välillä kolmonen päällä, nyt on nelonen päällä. Täysillä mennään neloja ja kökinä pääsee. Jaa, niin. Muistaako se sitten tuo vaiheessa käy täysillä kierroksilla? Eikä luista, kun se matkaa silloin, kun onhan käydä kierroksilla päällä. No, mutta katsotaanko, nämä mäet vaan syö meidän pauta. Tässä on näkeä, on hyvä. On, ja kun se oli se 50 hiljennys pahimmoille. Se syy just sen kaiken rahoin. Tämä ei saa oikein vauhti. Niin. Katsotaan aina kolmosen kautta tämä maukin. No joo, kuitenkin pysyy nyt noin lämmet purissa. Sinä ollaan niin ihmetelty, että miksi sinne nyt mukaan pystyy, kun se äsken kävi yllänä siellä. Sammu se äsken, kun sä voi lähteä. No. Niinkö teki? Niin. Tehtiinkö me joku mukaan sinne, kun me oltiin käynyt? Onko teillä tappi taas harukassa? On se harukassa. On varmasti. On. On. Jotta jo nyt lähtenyt kuvettaan. Ei se lähtenyt kuvettaan. No ei se ole tampunut kuin 70 jälkeen. Kaikki sanoo sen naisen näin. Äsken oli 70 ja nyt ei ole enää kuin 50. Joo, se vaan yhtyy. Niin on tässä tätä nousua kyllä aika paljon. On, on. Ja kyllä se kato tekee tuo. Siinä on pikkusen enempi mitään täydellisen liidenvankkaa paikkaa. Joo. Joo.
mennään sille puolelle. Joo. Niin kun me murtamme kerrallaan. Niin. Joo. Onko meillä siinä sitten ihan pysäytössä? Ihan pysäytössä. Joo, joo. Ei me kohdalta, kun me vaihdetaan junasta päivystäjäksi, niin se ei voi tehdä, jos ei se ole pysäytössä. Ai niin, se on semmonen syy. Joo. Ihan on semmonen syy.